Eeva. Mikä sä oot? Tai siis, miksi? Ai karhu. Mulla on ollut tää asu jo monta vuotta, mutta mulla ei ollut koskaan mitään tilaisuutta käyttää tätä. Jännä, kun toi on kuitenkin tommonen casual karhuwear. Mitä te sit ootte? Venäläinen tanssiryhmä. Ei vai sä tiedä, että ainoa syy pitää naameista on se, että voi pukeutua just niin huorahtavasti kuin haluu. Mitä jos ei halua pukeutua huorahtavasti? Eipä tää on karnevalismi. Miks te ootte vähän rasistisia? Harvi on ehkä kännissä. Noniin. Hiihoi. Hiihoi.